Tervetuloa, Kirsi. Kiitos. Aivan mahtava puheenvuoro sulla oli erittäin tärkeistä aiheista, merkityksellisyydestä ja tarkoituksesta, ja ei vaan tässä ajassa, vaan ihan yleensä. Mutta ehkä tämä aika on nyt nostanut sen näkyville niin, että me ollaan jopa valmis pysähtymään sen äärelle. Kerro mulle vähän lisää, miksi tämä aihe just on nyt sulle niin tärkeä? No, mä luulen, että aika on vaikuttanut myös muhun sillä tavalla, että vaikka tämä on ollut mulle aina elämässä tärkeä aihe, niin mä luulen, että se korostuu tässä, ja semmoinen ehkä voimattomuuden tunne, mikä tulee tosi helposti siitä, että maailmalla tapahtuu asioita, mitkä tuntuu, että on niinku kauheita ja niihin niinku vaikuttamisen mahdollisuudet on tosi pieniä. Ja silloinhan niinku helposti tulee semmoinen avuttomuuden ja merkityksettömyyden tunne, ja toisaalta sitten tuntuu siltä, että saako sitten edes niin kuin nauttia niistä asioista, mitä normaali elämässä on, ja onko se itsekästä niin kuin hakea jotain merkityksellistä työtä silloin, kun jotkut kuitenkin niin kuin, tiedätkö, taistelee elonjäämisestä ja luonto niin kuin katoaa rinnalta ja kaikkea muuta. Ja mä itse ajattelen, että itse asiassa se on ehkä juuri se aika, milloin pitää myös ja jotenkin niin kuin pitää uskaltaa itseltä vaatia sitä, että pyrkii elämään sen elämän semmoisella tavalla, että kokee siinä itse merkityksellisyyttä ja kokee ehkä enemmän. Mä haluaisin keskittyä siihen, että me ei aina ajateltaisi, että koetaanko me nyt itsemme merkityksellisinä, onko tämä nyt mun elämä merkityksellistä, vaan jotenkin, että miten me voitaisiin tuottaa sitä merkityksellisyyttä ulospäin, niin mä uskon, että siitä itse asiassa syntyy se merkityksellisyys myös itseen. Että me ehkä haetaan sitä jotenkin vähän. Ja puhun myös itsestäni, siis, että me haetaan sitä niin kuin self-help-hyllyltä tai meditoinnista, ja sitten se ehkä, sit kuitenkin mä uskon, että ja tutkimukset sitä kovasti niin kuin todistaa, että se merkityksellisyys syntyy kohtaamisissa niin kuin muiden kanssa. Mutta mä vielä haluaisin jotenkin lisätä siihen sen, että kyllä se niin kuin myös syntyy semmoisesta ajatuksesta, että on jotain itseään isompaa, osa jotain itseään isompaa. Ja se itseään isompi voi olla luonto esimerkiksi, ja mä luulen, että yhä useammalle se meille on sitä, että se luonto ei ole pelkästään semmoinen välineellinen asia, että onpa kivaa, kun on nättiä, vaan että me ollaan tajuttu, että me ollaan itse asiassa vuorovaikutuksessa myös tämän niin kuin luonnon kanssa koko ajan, ja se, millä tavalla me ollaan vuorovaikutuksessa, niin vaikuttaa siihen, mitä tapahtuu. Et ehkä se aika on niin kuin tosi isosti vaikuttanut myös muuhun. Sitten mulla on siis henkilökohtainen historia on sellainen, että mun isä on siis kuollut riistäen oman henkensä. Ja mä oon ollut 7 silloin, että mä luulen, että se tulee mulle jotenkin täällä, tiedätkö, niin kuin kasvutarinana se sellainen, että mitä jos menettää merkityksen, että mitä sitten tapahtuu, että jos ihminen menettää merkityksen, mikä siis selvästi on mahdollista. Niin mä luulen, että siinä mielessä on ollut mulle sellainen henkilökohtainen niin kuin etsiminen myös, että jotenkin miettii sitä, että millä tavalla tämän elämän voi elää itse niin, että siinä on merkitystä, mutta myös niin, että millä tavalla se voi elää niin, että sun lähellä olevilla ihmisillä on merkityksellisyyden tunne, koska mä luulen, että ihminen ei niin drastisiin asioihin sitten päädy, jos hän kokee oman elämänsä niin kuin merkitykselliseksi ja oman itsensä merkitykselliseksi siinä yhteisössä, missä on. Tämä on minusta hirveän mielenkiintoinen. Nythän pitkään on ollut sellainen vaihe, just niin kuin sanoit, että haetaan se self-help-kirja sieltä ja niin kuin tavallaan, mikä on mahtavaa. Että mä luen niitä joka viikko. Niinpä. Ja sehän on hirveän tärkeää, että me myös pysähdytään itsemme äärelle, koska jos me pysähdytään itsemme äärelle, niin meidän on aika vaikea pysähtyä kenenkään toisenkaan äärelle. Mutta mä tykkään tuosta angleista, että tämä näkökulma käännettäisikin vähän niin, että koska se merkityksellisyyden hakeminen, mä koen, että on ollut vähän niin kuin just sitä, että se pitää olla se työ, joka täyttää sen tyhjön. Ja sitten jos se ei löydykään sieltä omalta sisältä, niin mites jos se löytyisikin siitä, että miten minä toimin suhteessa sinun tai ihan kehen tahansa mun ympärillä olevaan niin työyhteisössä, kohtaamani työkollegoihin, tai kaupassa, kassalla, toisiin ihmisiin, bussissa, mun perheenjäseniin, ja teen siitä merkityksellistä. Se on merkityksellistä, miten mä kohtaan sinut, kun se voi vaikuttaa sun päivään ihan valtavasti. Kyllä. Se hymy ventovieraalle ja muuta vastaavaa. Mä tykkään tästä ajatuksesta. Joo, ja se on tavallaan meille helppoa sitten kuitenkin. Siis jokainen meistä voi tehdä joka päivä sellaisia asioita, että ehkä siinä on just sellainen, että kun me tarkastellaan sitä, kun on tämä kuolinvuodetarina, että se on tavallaan se tapa, että sitten kun sä oot kuolinvuoteella, niin mitä sä sitten kadut ja muuta. Ja mä jotenkin pidän tätä kuolinvuodeperspektiivin ja perspektiivin niin kuin harhana, että ei nyt voida sitä kautta niin kuin ryhtyä ajattelemaan joka
jokapäiväisiä asioita, koska sitten niin kuin aika harva asia tuntuu kovin merkitykselliseltä, eikö vaan? Et sä muista sitä, tiedätkö, kaupan kassaa, jolle sä hymyilit tänä keskiviikkona sit siellä kuolivuoteella. Mutta et se, että millä tavalla ylipäänsä suhtautuu jotenkin siihen vuorovaikutukseen ja niihin kohtaamisiin, niin sen, siitä jää varmasti semmoinen jälki. Että me jotenkin haetaan sitä ehkä turhan paljon jostain niin kuin meidän ulkopuolelta tai tulevaisuudesta tai jostain isosta asiasta. Me pitää tehdä historiaan jostain isosta asiasta. Ja mä niin kuin ajattelen, että se historiahommakin on, mä myönnän sen, että mulla on ollut joskus semmoinen nuorempana semmoinen ajatus, varsinkin kun mä niin kuin tolaan huomaan, että okei, että sä voit kuolla milloin vaan, että nyt tässä, miten jää elämään. Ja mäkin ajattelin, että joo, että historiaan, että sitten pitää tehdä niin kuin historiaa jollain tavalla. Mutta sitten kun sä tajut, että eihän siis historiaahan ei sillä tavalla suunnitella, vaan historia tapahtuu. Ja silloin itse asiassa se, millä tavalla sä oot siinä hetkessä, missä sä elät nyt, niin siitä voi syntyä historiaa tai sitten ei. Eli sä tavallaan on monta semmoista elämän niin kuin hetkeä, missä voi toimia jollain tavalla tai sitten ei. Ja sitten niistähän muodostuu sitten ikään kuin se sankaritarina. Ja siksi mä niin kuin tykkään siitä Viktor Franklin ajatuksesta, että toiminta, että toimitaan. Että se on niin kuin se ykkönen, että toimitaan. Ja tehdään asioita ja tartutaan asioihin ja niin kuin, mieluummin tehdään enemmän kuin vähemmän. Mä kuulun siihen, joka sanoo, että yes is more, eikä niin. Mä täällä. Ja että jotenkin musta semmoinen niin kuin ihminen on mun mielestä synnynnältään utelias ja toimelias. Ja jotenkin sen toteuttaminen on mun mielestä merkityksellistä jo sinällään. Pelottaako ihmisiä sitten? Onko pelko miten isossa roolissa sun mielestä siinä, että me ei ehkä toimita? No mun mielestä se pelko liittyy ehkä siihen semmoiseen identiteettiasiaan ja siihen, mistä puhuin tuossa puheenvuorossa, siihen niin kuin vertailuajatukseen, että me niin voimakkaasti haetaan jotenkin sitä niin kuin itseämme sillä tavalla, että me vertaillaan muuta. Se vuorovaikutushan on sekä uhka että mahdollisuus. Ja se uhkapuoli tulee juuri siitä, että me ryhdytään niin kuin tavallaan katsoa, miksi tuolla on tota ja mulle ei ole tota. Ja jos munkin pitää, kun mun kaveripiirissä kaikki on esimiehiä, niin munkin pitää olla esimies. Ja se näkee työelämässä ehkä silleen, että me tehtiin, muistan joskus 2011 tehtiin opiskelijoiden, aalto-opiskelijoiden keskuudessa tutkimusta työelämästä ja odotuksista ja muusta. Ja esimerkiksi siellä tuli tosi merkittävästi esille, että tittelit ei niin kuin merkitse mitään. No sehän ei pidä ollenkaan paikkaansa, vaan ne nuoret tulee töihin, ne ehdottomasti haluaa tittelin. Ja sehän liittyy tosi voimakkaasti siihen identiteetin rakentamiseen ja siihen, että suhteessa niihin sun koulukavereihin, opiskelukavereihin, niin sä haluat niin kuin näyttää, että mä oon kuitenkin tää ja mä oon tää. Ai, sä oot vasta tossa. Eikö teillä ole titteleitä ollenkaan? Että mehän rakennetaan niin kuin itseämme suhteessa muihin. Ja musta tuntuu, että se pelko tulee niin kuin siitä, että me ei uskalletakaan sitten jotenkin toteuttaa sitä omaa, koska sitten siinä vertailuympäristössä se ei näytä yhtä arvokkaalta. Ja mä luulen, että me ollaan siitä vähän pääsemässä onneksi eroon. Että musta tuntuu, että me ollaan menossa voimakkaammin semmoiseen tosi niin kuin monimuotoiseen aikaan, missä me ei arvotetakaan asioita jotenkin mitata sillä yhdellä mittarilla, vaan niitä mittareita rupeaa olemaan niin monta, niin se ehkä vapauttaa meidät siitä pelosta. Näin mä itse ajattelen. Se on aivan mahtavaa. Jotenkin mä toivoisin, että vaikka ajat, meillä on tapahtunut viimeiset pari vuotta, on ollut muutenkin mielenkiintoista, missä ajassa ollaan eletty, ja koko maailma on jo lähtökohtaisesti muuttunut, ja se on muuttanut meidän tapaamme olla, ja meidän arkea, ja meidän tekemistä, meidän työelämää, organisaatioita ja kaikkea. Ja sitten vielä päälle se, missä nyt olemme. Niin ehkä tämä olisi nyt semmoinen hetki, että meillä on mahdollisuus tavallaan luoda jotain aivan uudenlaista toimintaa, niin organisaatioissa kuin siinä omassa arjessa suhteessa itseeni. Näin mä uskon. Se ikkuna on kapea. Nimenomaan. Mä luulen, että se ikkuna on kapea, että se menee nopeasti kiinni. Että tavallaan sen takia jotenkin ehkä kaikkien pitäisi niinku pyrkiä niinku aukoon niitä ikkunoita nyt voimakkaammin ja pitää niitä auki. Ja jotenkin se musta se vaatii kyllä, että tietysti on niinku hirveän helppoa sanoa, kun on itse perustanut yrityksen, niin on kai helppo sanoa ihmisille, että sitten vaan siellä rupeatte niinku kapinoimaan ja sitten vaan olette työntekijäaktivisteja ja muuta. Että sehän ei hierarkiassa esimerkiksi ole ihan hirveän helppoa aina, mutta mun kokemus siis organisaatioista on sitten kuitenkin viime kädessä ollut sellainen, että organisaatioissa arvostetaan kuitenkin ihmisiä, jotka pyrkii niinku silloinkin, kun asiat on vaikeita ja ne ehkä niinku tulee ristiriitoja, niin pyrkii niinku jotenkin tavallaan niin kuin
mieluummin niin kuin jotenkin muuttamaan niitä asioita kuin parantelemaan asioita. Tiedätkö, että sit lopulta kuitenkin niin kuin me ollaan jotenkin menty niissä organisaatioissa hirveän pitkään silleen kitkuttaen vähän niin kuin samanlaisesti ja vähän niin kuin tavallaan silotellaan täällä ja me maalataan vähän niin kuin julkisivuja. Ja kun meidän pitäisi vähän tehdä semmoinen niin kuin putkiremonttihenkinen niin kuin juttu siellä, niin se sitten vaatii kyllä sitä, että organisaatio uskaltaa antaa ihmisten niin kuin myös käyttää sitä omaa älykkyyttä ja omaa kapasiteettia siellä organisaatiossa. Ja sehän ei ole itse asiassa meille helppoa, että jos me rakennetaan se semmoinen muurahaispesäajatus, missä niin kuin jokainen vaan hoitaa sitä yhtä niin kuin hommaa, niin silloinhan se ei siitä miksikään muutu, mutta jos me jotenkin pystyttäisiin luomaan ja niin kuin vaalimaan semmoisia ihmissuhteita, jotka on aitoja ihmissuhteita, missä ethän sä pelkää sun ystävien kanssa, niinpä, niin kuin vaikka sanoa jotain. Että jos sulla on syvä luottamus ja niin kuin semmoinen turvallinen tunne, niin silloinhan sä uskallat tavallaan, niin kuin, tiedätkö, toimia toisella tavalla. Mutta jos ei sitä ole, niin tietenkään sä et uskalla, koska silloin sä ryhdyt niin kuin heijastelemaan ja peilaamaan ja miettimään, että no joo, mutta että saankohan mä ylennystä seuraavan kerran, jos mä saan näin ja mulla on se palkankorotuskin toive tossa, että ehkä mun ei kannata ja rupeaa niin kuin varmistelemaan. Ja mä huomaan, että joo, organisaatioissa puhutaan psykologisesta turvallisuudesta, mutta se jää tosi semmoiseksi niin kuin vähän tämmöiseksi abstraktiksi. Ja sitten usein niin kuin sanotaan, mulla on ollut tosi monta asiakasta, jotka on sanonut, että rakennetaan ensin tämä psykologinen turvallisuus ja sitten vasta ryhdytään niin kuin tavallaan ennakkoluulottomasti kyseenalaistamaan ja konfliktoimaan niin asioita. Sanotaan, että se ei tavallaan mene sillä lailla, että semmoista 100% psykologisen turvallisuuden tilaahan ei tule. Ei semmoista ole. Ei sitä ole, plus että se turvallisuus syntyy ja se merkitykset syntyy niistä ristiriitatilanteista. Ja ne on niitä tilanteita, mitä me unohdetaan, että kun ne ristiriitatilanteita vaikka syntyy, niin suurin osa organisaation jäsenistä ei osallistu siihen, mutta ne tarkkailee. Se on vähän niin kuin Twitter-keskustelu, että suurin osa meistä ei osallistu siihen pahimpaan niin kuin kinaan. Me katsotaan sitä niin kuin tavallaan, että no miten tämä nyt menee ja ai noin ja noin ja okei ja nyt tämäkin osallistui siihen ja miten tämä. Et me seurataan sitä ja siitä syntyy meille joku fiilis ja joku tavallaan tunne, mutta me ei niin kuin osallistuta siihen. Ja näin tapahtuu organisaatioissa myös, että me seurataan tosi tarkasti ja niistä ristiriitatilanteista muodostuu käytännöt ja niistä muodostuu tavallaan se tila ja happi seuraavalle jollekin ristiriitatilanteen niin kuin, tai muutostilanteen hallinnalle ja muulle. Mutta me ollaan tosi arkoja, että me jotenkin, me ei olla ehkä omia itseämme myöskään usein työpaikoilla. Mikä on jotenkin kauhean surullista, että pitää esittää jotakin roolia. Mua kehtoo tuoksi sanoa, että niistä nyt jotenkin, jos mä yleistän nyt siis, mä kärjistän asioita, mutta organisaatiossahan monesti aina joku yksi tyyppi, joka sitten on vastaan kaikkeen. Mm. Ja se on se, joka alkaa kyseenalaistamaan, ja sehän ei toimi. Mm. Koska kaikki muut on hiljaa ja tulee awkward tilanne, ja no niin, nyt se taas rupeaa niin kuin vänkäämään tätä asiaa, ja sehän ei koskaan johda mihinkään. Olisiko meidän mahdollisuus luoda organisaatioihin sellaista kulttuuria, että se ei tarvitse olla, että se pitää olla ristiriitainen konfliktitilanne, mä nostan nyt, ja mä oon täysin eri mieltä kuin mitä sä nyt oot tästä asiasta, vaan että se olisi semmoista yhdessä rakentamista, yhdessä hyvän tekemistä ja sen nykyisen parantamista. Mm. Siis on ehdottomasti, me puhutaan, Mika Sutisen kanssa on puhuttu tämmöistä kollektiivisesta älykkyydestä, eli siitä, että millä tavalla me saadaan niin kuin meidän, me ollaan kuitenkin organisaatioihin niin kuin palkattu fiksuja ja niin kuin toimintakykyisiä ja muutosvoimaisia ihmisiä, uteliaita, kokeiluhaluisia ihmisiä. Minkä takia meillä on niin kuin nämä ihmiset, mutta se organisaatio ei muutu sellaiseksi, eikö niin? Se tarkoittaa, että meillä ei ole tämmöistä kollektiivisen älykkyyden niin kuin kulttuuria. Ja silloin jää just näin, että se on se joku yksi, joka usein tapahtuu niin, että meillä on vaikka palaveri ja se yksi aina ilmoittaa ensin, että mitä mieltä se on, ja sitten me kaikki muut nyökytellään, koska ehkä se menee nyt helpommin näin, ja kun kukaan muukaan ei sano mitään tähän vastaan, niin varmaan se on nyt sitten tällä lailla. Eli me saatetaan tehdä ihan vääriä johtopäätöksiäkin. Mutta sitten on ehkä yksi semmoinen juttu, mitä mä haluaisin niin kuin kyllä korostaa, on se, että siinä on iso ero. Että onko se yksi tyyppi, joka on aina eri mieltä, palveleeko se meitä meidän yhteistä päämäärää, meidän yhteisiä tavoitteita ja tarkoitusta vai palveleeko se häntä itseään?
Hirveän hyvä pointti. Ja aika usein se yksi tyyppi on itse asiassa se tyyppi, joka on niinku troublemaker, jonka niinku tavallaan, joka ei palvele sitä meidän yhteistarkoitusta, vaan jonka tarkoitus on niinku omaa egoa tai omaa niinku tavallaan positiota tai omaa urakehitystä tai ihan muuten vaan niinku eri puraa luomalla niinku luoda jotain semmoisia kuppikuntia ja kaikkea muuta. Et se on musta niinku iso ero. Ja musta sellaista, niin kuin musta Mika Sutinen sanoi aikoinaan, että ei kannata opetella kävelemään kivikengässä, niin se on vähän niin kuin sellainen, että sitä ei kannata niin kuin kauhean kauan katsella, että sen kanssa pitää musta toimia. Mutta ja senkin takia ehkä on niin, että on aika vaikea, aika niin kuin raskasta ajatella, että yhden ihmisen pitää niin kuin muuttaa kaikki, vaan että pikemminkin luoda semmoista systeemistä älykkyyttä. Mähän mielellään puhun konfliktoinnista, eli siitä, että me tuodaan se meidän älykkyys itse asiassa sillä tavalla, että me uskalletaan jotenkin konfliktoida, ja en tarkoita konfliktilla mitään niin kuin sotaa, vaan tarkoitan sillä sitä, että jos me ollaan niin kuin eri mieltä, niin siihenhän syntyy konflikti. Siihen syntyy, koska me ollaan heti vähän kauheeta, se on eri mieltä mun kanssa, tämä menee mun johonkin tähän paikkaan, mikä on mun identiteettiasiaa ja kaikkea muuta sellaista. Ja niitä asioitahan me voidaan organisaatioissa harjoitella tosi paljon, ja niiden asioiden kanssa me voidaan ihan tosi paljon tehdä töitä, että me saadaan ne ihmissuhteet paremmiksi. Ja siihen on ihan siis niin kuin olemassa olevaa niin kuin tekniikkaa ja tämän tyyppistä, mutta siihen pitää nähdä vähän vaivaa ja sitten siihen pitää nähdä aikaa. Ihmissuhteethan tarvii aikaa. Ja mä monta kertaa sanon, mä tiedän, että ihmiset on eri mieltä mun kanssa, että lisää kokouksia. Ja tiedän, että kaikki, että ei, kokouksia on hirveitä, tehottomia ja kauheita, ja kenelläkään mitään agendaa ja ihan kauheita, ja sitten työt pitää tehdä muualla. Mutta mä ajattelen sitä silleen, että me ollaan unohdettu, että ne kokoukset on sitä työtä, ja se tyhjä ja se semmoinen small talk-aika on itse asiassa sitä työn tekemistä siksi, että siinä syntyy ne ihmissuhteet. Että jos me ihan tosi paljon niin kuin vedetään niin kuin tehokkaaksi se homma, niin silloin me samalla menetetään se happi siltä ihmissuhteiden niin kuin kehittymisen mahdollisuus. Ja silloin me menetetään se psykologinen turvallisuus ja me menetetään se luottamuspääoma ja kaikki tämän tyyppiset. Että kun ne ei niin kuin tavallaan tuu ilmasta, vaan ne tulee niin, että me nähdään siihen vaivaa, resursseja ja aikaa. Mutta tämäkin on varmaan se vähän niin kuin työkulttuuri ja kulttuurikysymys siinä organisaatiossa, että mehän koitetaan olla hirveän tehokkaita, että monesti on sitten taas, moni on vastaan niitä kokouksia, koska ne on turhia sinänsä, että jokainen käy vaan nopeasti agendaan. Kukaan ei oikeastaan kuuntele toinen toisiaan. Se vuorovaikutusta ei synny, kun se suoritetaan se palaveri ja ne asiat saadaan vaan ulos nopeasti, että sitten mä pääsen sinne mun hommiin. Niin tämä vaatisi kyllä niin kuin organisaatioilta, nythän olisi ihan täydellinen ikkuna auki, lähtee muuttaa tätä niin, että muutetaan sitä koko aihetta siihen palaveriin. Ja sitten tämä pelko, joka kuitenkin on siellä se, että haluaa hoitaa sen oman asian, että ei ole tehnyt niitä virheitä, että saataisiin poistumaan se pelko. Ja sä sanoit aikaisemmin siitä, että ihmiset ei uskalla olla omia itseään, vaan vedetään niitä rooleja siellä jotenkin, että olisin uskottavampi siinä mun työelämässä. Niin eihän silloin voi syntyä mitään aitoa. Musta sanoit ihan sairaan hyvin tuossa Albert Camus, mä luen tuolta, "All great deeds and all great thoughts have a ridiculous beginning." Siis mä rakastan, toi on ihan törkeä hyvä, koska sehän on just näin, ei ole oikeaa eikä ole väärää. Joku innostuu jostain, jollain tuo ajatus ja siinä vuorovaikutuksessa palaverissa toinen ottaa kiinni, hei, ja sitten ottaa seuraava kiinni ja siitä voi syntyä jotain uskomatonta, mitä ei koskaan syntyisi meileissä tai niissä normaaleissa palaverissa. Ja tämä pitäisi niinku luoda tämä tila. Niinpä, mutta se tietysti vaatii sen, että meillä on myös joku päämäärä. Eli kun se työhomma, sit kuitenkin parhaimmillaan se on juuri sitä, että meillä on joku seikkailu, millä on joku niinku päämäärä. Ja me halutaan yhdessä niinku tavoittaa jotain, eikö vaan. Ja sitten se sellainen jotenkin, että ehkä on myös niin, että jos ei organisaatio ole tämmöistä niinku tarkoitusta ja merkitystä, tiimillä ei ole niinku selkeästi niinku jotenkin ajateltua tarkoitusta, niin silloin siitä vähän tulee semmoista haahuilua ja tiedätkö silloin, niin kuin, että mä uskon, että se kokoushomma ei ole niinkään se, että onko meillä nyt niin kuin tämmöinen agenda, vaan se kokoushomma on se, että edistääkö tämä kokous meidän tätä niin kuin seikkailua, eikö niin, että jos me ollaan kiipeämässä vuorelle, mä katsoin eilen yhden vuorikiipeilydokumentin, niin se on yhteinen seikkailu, joka on niin kuin elintärkeää, että meillä on kaikki varustukset ja jokainen on hoitanut oman hommansa ja jos ton tyypin niin kuin tavallaan tiedätkö, tehtävänä on tsekata tätä säähommaa, niin se tekee sen kunnolla. Ja silti, niin mitä ilmeisimmin esimerkiksi tämän tyyppisissä operaatioissa, niin se tilanteessa eläminen ja sen niin kuin tavallaan vuorovaikutuksen niin kuin helppous ja tavallaan niin kuin jotenkin laatu
on itse asiassa se oleellinen tekijä lopulta siitä, että jäädäänkö me henkiin siinä ja päästäänkö me vai eikö me päästä. Eli me voidaan niin kuin tiettyyn rajaan asti me voidaan niin kuin rakentaa ja me voidaan tehdä strategiaa ja kaikkea muuta, mutta sitten meillä pitää olla joku palava päämäärä niin kuin täällä. Ja sen ei tarvi olla iso. Mm. Se voi olla pieni, mutta se ehkä kuitenkin pitäisi olla ääneen sanottu, kyllä, että meillä on niin kuin tällainen. Koska siihen liittyy, siis yrityselämään liittyy kuitenkin kilpailua ja tavoittelua ja omien kykyjen niin kuin vähän äärirajoille laittamista ja muuta. Että toinen puolihan on siinä, että työ ei tunnu merkitykselliseltä, jos sen mä saan niin kuin käyttää mun kykyjä. Et jos mä käytän niin kuin ihan minimaalisen osan, niin ei se tunnu silloin sitten miltään. Ja sitten mä mielellään menen sitten jonnekin muualle, missä mä saan käyttää itseäni niin kuin vähän liikaa. Mä luulen, että me sitten kuitenkin halutaan olla uteliaita sekä itseämme kohtaan että maailmaa kohtaan. Ja se organisaatio- ja korporaatiomaailma tosi helposti vie sitä meiltä. Ja me halutaan sellainen vapauden tunne myös. Ja sen näkee tällä hetkellä siinä trendissä, että tulee tosi paljon yksinyrittäjiä, ei vaan Suomessa, vaan maailmalla. Että ihmiset haluaa niin kuin tavallaan siitä korporaatiovankilasta pois ja johonkin semmoiseen, missä nyt on ainakin näennäinen vapaus. Niin. Että se, useinhan se ei ole kuin näennäistä, mutta että siinä tulee se sellainen niin kuin tunne. Tuossa oli muuten siinä Ukrainan sodan alussa oli jotenkin viehättävä, ihan ilahduttava uutinen. Mä en tiedä, muistatko, kun kolme suomalaista poikaa, miestä varmaankin, miestä, niin päätti, että nyt pitää viedä niitä varustuksia sinne Ukrainaan. Joo. Ja sitten ne soitti jonnekin ja sai niitä ja hankki niitä ja vuokrasi pakettiautoja ja lähti ajamaan rajalle. Ja sitten siitä tuli niin kuin lehtijuttu ja muuta, ja ne sanoi, että ei me nyt sitten jääty kauheasti pohtimaan sitä, että me lähdettiin sitten vaan niin kuin toteuttamaan tätä tehtävää. Ja se on musta niin kuin kiinnostava tähän Camusin ajatukseen liittyen myös, että se on ollut joku ajatus, mikä niillä on niin kuin tullut aito niin kuin tavallaan tarve niin kuin olla merkityksellinen tilanteessa, mikä tuntuu tosi vaikealta ja liian isolta. No mitä me voidaan tehdä? No ainakin me voidaan viedä niitä varusteita sinne. Ja sitten se oli tosi kiinnostavaa, kun ne sanoi just tämän, että ne ei jäänyt kovin paljon miettimään, vaan ne ryhtyi toimimaan ja sitten siitä toiminnasta syntyi tavallaan se teko. Ja meillä on ehkä organisaatioissa aika usein semmoinen tapa, ja mä luulen, että meillä on tullut se meidän omaankin elämään semmoiseen, että me vähän niin kuin strategioidaan sitä asiaa ja sitten me työryhmäytetään sitä vähän ja sitten me vielä vähän pohdiskellaan, että se momentumhan on tavallaan sitten jo mennyt. Näin on. Ja sen sijaan, että me kokeiltaisiin ja ryhdyttäisiin tekemään muuta, mä luulen, että se jotenkin palkitsisi meissä ihmisissä olevaa toimeliaisuutta ja uteliaisuutta myös paremmin kuin se, että me istutaan niissä työryhmissä niin kauan, että se momentum on mennyt. Ja mä luulen, että organisaatiot kukoistaisivat semmoisessa kulttuurissa myös. Me uskallattaisiin kokeilla, varmaan erehdytään myös ja sitten huomataan, että ei tänne, vaan tänne. Mä saan kyllä kiinni tuosta, mä luulen, että tuo on myös persoonakysymys, että mä itse mietin, että mä oon just semmoinen, että mä lähden toimimaan ja sitten mä pyrin niin kuin löytämään ne, koska sähän tavallaan matkalla löydät ne ratkaisut siinä vaiheessa, että kun mä menin Intiaan ja tästä mun vaateharrastuksesta rupesi tulemaan business ja sitten mä ajattelin, että jos mä oikeasti haluan mun arvojen mukaisesti tehdä tätä, eli auttaa niitä ihmisiä ja kouluttaa niitä lapsia ja mikä oli itse asiassa loppukädessä tärkeämpää kuin itse se vaate, niin mun pitää perustaa tehdas. Ja mulle sanottiin, että se ei mitenkään mahdollista, kun sä oot nainen ja länsimaalainen ja sä et saa uskontoja sekaisia, miehiä ja naisia, että älä edes niinku kuvittele. Niin sehän nosti mulle semmoisen, että me ollaan ihmisiä. Mm. Se on ihan sama, missä päin maailma sä oot, missä roolissa sä olet. Niin jokainen haluaa tulla kuulluksi ja nähdyksi. Ja mä halusin testata sen, että onko se mahdollista, että mä en nosta itseäni, kun me yleensä tullaan holhoavasti tämmöisiin maihin kertomaan, että miten meillä hyvinvointivaltiossa tehdään, vaan lähden ihminen ihmiselle, että onko mun mahdollisuus saada se toimimaan, mua kiehto se. Ei edes se, että mihin mä tuun päätyy, vaan se, että mä pääsen testaamaan tämän. Mm. Ja sit mä ainakin tiedän. Mm. Joten mä perustin sen tehtaan. Ja se toimii. Mm. Mutta se vaatii minulta ja tässä tapauksessa organisaatiota myös sen, että mä en nosta itseäni, vaan mä sallin sen erilaisuuden. Mm. Ja tavallaan, jos mä niin kuin kärjistän tänne kuin maassa maan tavalla, että pitää ymmärtää Intiassa lainalaisuudet ja kulttuurit ja muut, ei voi tulla meidän tavoilla sinne, se ei toimi, vaan ensin pitää ymmärtää, kunnioittaa ja sitten tulla sinne. Mm. Niin ihan sama mun mielestä organisaatioissakin, niin jokaisessa organisaatiossa on omat lainalaisuudet ja oma mentaliteetti ja kulttuuri. Että miten sitä lähtee muuttamaan niin, että ihmisille tulee sellainen tunne, että mut hyväksytään. Mm. Just semmoisena kuin mä olen. Mm. Ja tämä erilaisuus on itse asiassa tämän organisaation rikkaus. Mm. Miten johto saisi tällaista viestiä niin kuin tuotua siihen organisaatioon siinä käytännössä, ettei se jää sellaiseksi
yhdeksi puheeksi, joka sitten hukkuu sinne ja palataan niihin lokeroihin ja raameihin, mitä me ollaan totuttu tekemään ja mikään ei ole muuttunut. Miten se olisi sellainen liikkeelle paneva voima, että se tulisi käytännössä lähtisi se muutos yksilötasolla siellä? Jokainen ottaisi sen muutoksen vastuulleen. No mä ajattelen sitä niin, että meillä on nyt tullut kauhean jotenkin voimakkaaksi se tapa, että miten johto voi tehdä sitä ja miten johtaja ja kun se johtaja ei ja kun johto ei ymmärrä. Ja me tosi voimakkaasti niin kuin tavallaan, me tehdään myös johtamisesta muuten ihan mahdoton tehtävä. Me tehdään siitä ihan mahdoton tehtävä. Mä olen, että kukaan nuorista haluaa olla mikään johtaja, koska sun pitää olla täydellinen ihminen kaikissa mahdollisissa tilanteissa ja kaikissa mahdollisissa ihmissuhteissa ja vuorovaikutuksissa ja kaikessa. Että meillähän on niin kuin erilaisia johtajia, niin ne on eri asioissa hyviä ja joissain asioissa huonoja niin kuin kaikki muutkin. Että mä jotenkin ajattelen sitä silleen, että joo, toki johdon tehtävä on mun mielestä luoda se jotenkin. Mun mielestä johdon tehtävä on tosi voimakkaasti draivata sitä meidän niin kuin tarkoitusasiaa ja tosi voimakkaasti niin kuin jotenkin ylläpitää sitä, niin kuin sitä merkityksellisyyttä, mikä liittyy siihen, että miksi tämä yritys on niin kuin olemassa ja millä tavalla täällä asioita tehdään. Mutta sitten se on kyllä meidän itsemme asia jotenkin tehdä siitä arjesta sellaista, että siellä on kiva olla töissä ja niin edelleen, että paraskaan johto ei voi koskaan meitä niinku siihen pakottaa. Ja jos on tosiaan niin, niin kuin ilmeisesti on, että esimerkiksi täällä Euroopassa yksi viidestä on sitoutunut niinku työhönsä, niin kyllähän silloin niinku varmaan on myös niin 4 ihmistä voi miettiä itse myös, että, eikä vaan tiedätkö jotenkin, että sitten sen johtaja, joka on ehkä se yksi, niin pitää sitten jotenkin pakottaa muut ihmiset motivoitumaan, että niinhän se ei tapahdu. Että musta siinä on niinku kaksisuuntainen tie, että siinä on sekä se oma asenne, ja jos me koko ajan shoppaillaan muita työpaikkoja ja tavallaan koko ajan vertaillaan, niin se on ihan selvää, että me ei jotenkin olla siinä läsnä. Ja sitten on totta kai myös niin, että se tiimi ottaa vastuun kokonaisuudesta, että tiimin jäsen ei ota vastuuta vaan itsestään, vaan osataan ottaa niin kuin siitä kokonaisuudessa, siitä vuorovaikutuksesta vastuu. Samalla tavalla, kun me otetaan meidän vaikka parisuhteissa tai ystävyyssuhteissa, niin mehän otetaan niin kuin vastuu siitä kokonaisuudesta ja siitä energiasta ja hapesta, mitä me eletään ja hengitetään. Että johtajan tehtävä on niin kuin tulla itse siihen energisenä ja niin kuin tavallaan tuottaa sitä niin kuin mahdollisuutta siihen happeen myös sillä tavalla, että jotenkin niin kuin pyritään luomaan semmoinen uteliaisuuden ja niin kuin tavallaan kyseenalaistamisen ja niin kuin tavallaan tämmöisen rohkeuden kulttuuri. Ja sitten lopulta tavallaan se on meistä itsestäkin. Ja siinä omassa tiimissähän voi tehdä asioita jo tänään. Että ei tarvitse odottaa lupaa. Ei. Mutta mä usein ajattelen itsestä silleen, että mitä enemmän me puhutaan näistä organisaatiojutuista, niin sitä enemmän mennään pieleen, kun me ryhdytään puhumaan organisaatiosta näin. Ja sitä paremmin me niinku rakennetaan sitä, kun mennään tiimi kerrallaan. Ja sitten kun me saadaan yhteen tiimiin helvetin hyvä henki, niin yhtäkkiä se viereinen tiimi rupeaa katsoa, että me halutaan kans, että meillä on tollasta. Ja sitten me voidaan niinku tavallaan tuoda niitä työkaluja ja tavallaan sitä niinku tapaa ajatella ja muuta. Ja sitä kautta se rakentuu. Et me ollaan, niin kuin mä sanoin tuossa, että me ollaan niin kuin sit kuitenkin pienlaumaeläimiä ja me halutaan, että meillä on se oma lauma ja sitten meillä on joku niin kuin tavallaan merkityksellinen tunne siinä. Jos meitä on liikaa, niin meistä ei tunnu enää merkitykselliseltä, koska sitten meistä tuntuu vain yhdeltä. Ja se ihmiskäsitys organisaatioissa pitää olla semmoinen, että yhdellä ihmisellä on niin kuin tavallaan sen kokemus on oleellinen ja tärkeä, eikä niin, että yksi ihminen ei ole mitään, vaan niin kuin jotenkin meillä on vain numerisia mittareita siitä, että onko meillä hyvinvoivaa vai ei. Meillä pitää olla sekä että. Todellakin. Mä en tiedä, mistä mulla nyt tuli mieleen, kun mä kuuntelin sua, niin muurahaispesä. Koska siis järjetön määrä kuhisee siellä ja jokaisella on todella tärkeä merkitys, että se yhteisö toimii siinä. Voisiko se lähteä siitä, että kun aamulla herää, niin miettii, että mitä mä tuon työpaikalle? Tuonko mä energiallani sinne jotain lisää? Autanko mä siitä, että me päästään eteenpäin? Niin joka tapauksessa, siinä tapauksessahan mun työ tulee olemaan jo merkityksellistä, eikö vaan, kun mä lähden sinne? Vai vienkö mä sieltä jotain pois? Just se, että mä häröilen ja katson uutta työpaikkaa tai en oikeastaan tykkää tästä organisaatiosta ja meidän pomokin tekee asioita väärin ja pelkästään käytän energiaa siihen valittamiseen ja siihen negatiiviseen, koska sitten sehän vaikuttaa kaikkiin mun ympärillä oleviin. Jos se lähtee siitä yksilön vastuusta siitä, että mitä minä tuon, että meidän organisaatio ja meidän yritys pääsee sinne jonnekin huikeeseen seikkailuun, koska kaikki työhän loppukädessä, jokainen päivähän on meillä seikkailu. No jos me ajatellaan, että me vaaditaan yrityksiltä tämmöistä nettopositiivisuutta, niin kai me voidaan vaatia myös ihmisiltä nettopositiivisuutta. Niin munkin mielestä. Tällä mä en tarkoita sitä, että kielteiset tunteet on kielletty. Päinvastoin mä oon sitä mieltä, että on ihan hyvä niin kuin jotenkin käsitellä niitä ristiriitoja ääneen.
Mutta tosiaan se, että miten me, niin kuin jotenkin, miten me siinä omassa vuorovaikutuksessa aina jätettäisiin joku niin kuin positiivisuus, nettopositiivisuus, niin kuin täällä, että me ollaan tosiaan tuotu siihen jotain. Ja mä itse uskon henkilökohtaisesti tosi voimakkaasti, että se luo meille itselle merkityksellisyyden tunnetta. Että se on niin kuin myös itsekäs teko tietyllä tavalla. Ja on super kiinnostavaa, näitä on tehty erilaisia tutkimuksia siitä, että miten ihminen voi menettää merkityksen tunteen elämässä ja mitä sitten, ja jos menee tosi pahalle polulle, niin miten tavallaan siitä voi kerätä itsensä takaisin jotenkin semmoiseen, että elämällä on jotain niin kuin mieltä. Ja yhden tutkimuksen mukaan se riittää, että sulla on päivässä yksi niin kuin oikea kohtaaminen toisen ihmisen kanssa. Mutta sä siis tarvit kohtaamisen toisen ihmisen kanssa, ja se ei ole muuten siellä Teamsissa valitettavasti. Mutta se ihminen voi olla mikä tahansa, se voi olla taksikuski tai niin kuin kaupan kassa tai tiedätkö, nainen, joka ulkoiluttaa koiraa, jonka kanssa vaihdat muutaman sanan, mutta sä tulet tavallaan ihmiseksi sillä, että sulla on vuorovaikutusta muiden kanssa. Ja samalla tavallahan meillä on työpaikka, me tullaan työntekijöiksi sillä, että me tullaan niinku huomatuksi ja me ollaan niinku olemassa. Ja jotta tämä ei mene ihan tämmöiseksi niinku pehmeäksi sössytykseksi, niin kyllähän tärkeitä asiaa on ehdottomasti, mutta kyllä se työpaikalla tosi tärkeää on se, että me ei tulla niinku huomatuksi vain niinku semmoisena ihmisenä, että me nyt ollaan tämmöinen niin kuin tämän ikäinen nainen ja niin kuin tällainen harrastaa tätä ja tätä, vaan myös sen kautta, että mitä me tuodaan sinne työpaikkaan, meidän osaamiset, meidän kyvyt ja meidän niin kuin tavallaan erityisosaaminen siinä tiimissä ja muuta, niin sehän on totta kai siinä roolissa meille tosi tärkeää. Ja nämä roolithan on silleen kiinnostavia mun mielestä, että kun me puhutaan identiteetistä ja muusta, niin meillähän on tosi monta erilaista roolia. Paitsi niin, että meillä on työroolia, parisuuden roolia, ystävärooliä ja muuta, niin on hyvä huomata, että meillä on myös työpaikalla tosi monta erilaista roolia. Ja sitten sä voit jäädä siihen rooliin myös vankilaan. Ja se on tavallaan se muun yhteisön myös niin kuin vastuulla, että kukaan ei jää siihen roolin vankilaan. Mä otan esimerkin joskus aikoinaan. Meillä oli töissä semmoinen mimmi, joka tuli meille harkkarina töihin, ihan superhyvä ja sitten se jäi meille, se lähti vähäksi aikaa pois, mutta sitten tuli takaisin, mutta se oli edelleen se meidän ensimmäinen, se oli meidän ensimmäisen harkkariohjelman niin kuin, tyyppi ja sitten se oli aina se, että kun meille tuli uudet harkkarit, niin me aina esiteltiin, että no tämähän on niin kuin tämä oli meidän ensimmäiset harkkariohjelma, me kattokaa täällä se on ja aina, siis ja me ei tajuttu sitä, mitä me tehtiin. Et me joka kerta työnnettiin se ihminen siihen, että se oli se harkkari, se oli se harkkari, se oli se harkkari. No sitten se oli lähdössä meiltä pois. Ja se oli lähdössä kilpailijalle ja sitten kauheata, mitä. Ja mehän ollaan todella niinku tyytyväisiä. Ja mitä, että me ollaan niinku epäonnistuttu. Mä muistan, että mä kävin sen kanssa pitkän syvällisen keskustelun. Ja mä tajusin, mä sanoin sitten, että kuule, että onko tässä käynyt niin, että sä koet, että me pidetään sua edelleen niinku harjoittelijana. Ja sä et saa niinku sen tyyppisiä vastuita, mitä sä ehkä saat jossain, missä sä et ole tullut harkkarina. Ja sanoin, että joo, että siltä tuntuu. Ja hän jäi sitten kyllä meille. Ja mä en tiedä, onnistuttiinko, hän ei ole enää meillä, onnistuttiinko sitten korjaamaan sitä, mutta se on niin kuin tosi hyvä opetus siitä, että me myös jotenkin työnnetään ihmiset hirveän helposti johonkin semmoiseen rooliin ja vankilaan. Ja ne ei halua itse olla siellä. Ja se on meidän kaikkien vastuulla, ei vaan sen ihmisen, koska se ympäristö on aina tosi voimakas. Ja se aina vielä, toi Kirsihan on aina tommonen, no toi Nanna on aina tommonen, eikö vaan? Ja sehän ei ole niin, vaan meissä on tosi monta puolta, mutta siinä yhteisössä juuri tämä puoli on tullut tosi voimakkaasti, mutta se ei ole meidän ainoa. Ja voi olla, että me ei haluta, että se on itse asiassa se meidän niin kuin voimakkain puoli siellä. Mä luulen, että organisaatiossa on ihan valtavasti työntekijöissä semmoista potentiaalia, mitä ei osata ollenkaan ottaa hyötykäyttöön. Että sut on palkattu tekemään jotain tiettyä asiaa ja sit sun osaaminen olisikin tässä vieressä, joka palvelisi sitä yritystä paljon enemmän. Ja mua kehtoo tää ihan hirveästi, kun mulla on ollut mahdollisuus olla semmoisessa organisaatiossa, mutta palkattu tekee tätä, mutta on nähty, että mulla on hirveän nälkä tehdä tätä ja tätäkin. Ja mulla on annettu vähän niin kuin vapaat kädet, sit mä oon päätynyt tekemään aika paljon. Mutta ihan omasta valinnastani, koska mä oon päässyt tavallaan niinku käyttää mun vahvuuksia ja osaamistani laajemmin, joka on tuntunut tosi tärkeältä. Joo. Niin mun mielestä, miten me jotenkin organisaatiossa tämä kuulluksi nähdyksi tuleminen, mikä nyt tietenkin päivän sana on ollut aina, mutta jotenkin tässä tarkoituksellisesti tässä, mistä nyt puhutaan, niin se pitäisi tulla jotenkin konkreettiseksi, että sehän olisi sitä, että se... Mä vähän pomppaan nyt sen verran eteenpäin sivuun tästä, että mä oon samaa mieltä siitä, että johto ei tee kaikkea. Se on ihan mun mielestä höpölöpö. Meillä siksi, koska johto sitä tai tota. Johto mahdollistaa sen, että minä yksilönä työntekijänä
Uskallan astua mun mukavuusalueelta sivuun. Uskallan katsoa toista ihmistä toisin kuin vaan sen toimenkuvan mukaan. Annan hänelle jotain positiivista sinä päivänä, koska koskaan me ei tiedetä, mitä meillä tapahtuu ja mitä me ollaan koettu. Niin tavallaan se, että mitä mä tuon ja mitä mä annan. Ja siitähän sit ei tarvitse, kun yksi aloittaa sen, se on dominoefekti, toinen jatkaa sitä. Ja jos koko organisaatio tai ainakin 20% ihmisistä aamulla tulisi tällä ajatuksella, että mä muutan tänään mun toimintaani toisin. Niin herran jestas, mä olisin täynnä energiaa päivän päätteeksi. Ja niinpä, voi olla, että yhtäkkiä kaikki mun elämässä on merkityksellistä ja tarkoituksellista, koska mä otin vastuun siitä, niinpä, mitä mä teen ja miten mä teen sitä, niinpä, ja kenelle mä teen sitä. Niinpä. Ja sehän ei ole siis helppoa, se ei ole yhtään helppoa, koska kyllä mä huomaan ainakin, että monta kertaa niin kuin jossain ihmissuhteessa ja muuta, niin mä vähän tuun siihen, että no niin, että mitä sä nyt annat tiedetä? Bring it on! On ollut paskapäivä, että nyt niin kuin annat tulla nyt jotain. Ja, tiedätkö, että sehän on meille tosi luontaista, että me niin kuin jotenkin toivotaan, että maailma palvelisi meitä. Ja kun me puhutaan palvelevasta johtajuudesta, niin siinäkin me on ehkä jotenkin ymmärretty se ihan vähän niin kuin väärin. Mm. Ajateltu, että palveluva johtajuus tarkoittaa sitä, että palvele minua. Vaikka se itse asiassa tarkoittaa, että palvele minua, jotta mä voin palvella tätä yhteisöä. Eli se jotenkin tavallaan mä huomaan, että tämä minä-puhe on silleen hankalaa, että se tuottaa niin kuin huonoja yhteisöjä aina. Se tuottaa huonoja parisuhteita ja huonoja ystävyyssuhteita. Ja, että se ei, siis, se ei niin kuin ole ihmissuhteiden rakentamisen näkökulmasta hyvä asia, mutta se ei ole myöskään itsekkäästä näkökulmasta hyvä asia, koska totuus on se, että sä koet jotenkin, mä uskon ihmisenä, että sä koet, niin kuin, että sä et voi kokea niin kuin hyväksytyksi tulemisen tunnetta, mutta sä voit kokea, että sä hyväksyt. Ja silloin sä koet myös sitä niin kuin vastavuorosti. Mä monta kertaa sanon, että musta rakkaus on hirveän vaikeaa ja kaikki siihen liittyy on tosi niin kuin jotenkin monimutkaista. Mutta mä luulen, että se lopulta se niin kuin ajatus on se, että sä et voi kokea toisen ihmisen rakkautta. Sä voit ainoastaan kokea oman rakkauden suhteessa siihen toiseen. Ja silloin sä itse asiassa koet rakkautta. Ja mä luulen, että tää on niin kuin samanlainen asia näissä kaikissa ihmissuhteissa, että se merkitys tulee siitä, että me itse jotenkin niin kuin kurotutaan sitä toista kohti, eikä niin, että me odotetaan, että se jotenkin, niin kuin, että joku antaa sen meille, että jos me saataisiin vaan parempi työpaikka tai parempi pomo tai niin kuin, tiedätkö, sitä tai tätä, niin se jotenkin automaattisesti tulee. Sitten on totta kai niin, että me tehdään valintoja. Me tehdään valintoja, että minkä tyyppisessä yrityksessä me ollaan töissä. Sitten on myös niin, että kaikki organisaatiot ei ole semmoisia, että pomo antaa mahdollisuuden. Voi olla, että se ei ole sulle oleva niin kuin organisaatio, sun pitää olla jossain toisen tyyppisessä ja niin edelleen. Ja siinä me vaan ehkä tarvitaan sitä omaa sisäistä niin kuin merkityksellisyyden kompassia, että mitä me itse ajatellaan, että mitä se merkityksellinen työ on. Ollaanko me määritelty sitä itse asiassa? Aika useet ei ole, että se on vähän epämääräinen. No mun työllä ei ole mitään merkitystä. No miten niin? Mun mielestä kun puhutaan noin, niin silloin oikeastaan ihminen puhuu, että mulla ei ole merkitystä. Mm. Et joka tapauksessa mun mielestä aina me tullaan siihen mun sisäiseen maailmaan. Mm. Miten mä koen itseni suhteessa tähän maailmaan? Ja itse asiassa se, miten mä koen itseni, niin mähän peilaan, kun mä katson sinua tai jotain työkollegaa, niin se, mikä mus saattaa jossain ihmisessä ärsyttää tai koen sen positiivisen, niin mähän peilaan itseäni. Mm. Niin loppukädessä kukaan ei voi tehdä mun elämästä merkityksiä. Ihan sama, miten merkitykselliseen duuniin mä päätyisin ja tekisin jotain huikeaa tässä elämässä, joka mullistaa ja tätä koko maailmaa ja jäisin historian kirjoihin. Mä en välttämättä tunne merkityksellisyyttä. Sen takia jotenkin tässä ajassa tämä, että kaikki vaihtaa työpaikkaa. Mun mielestä se on väärä tapa toimia. Mun mielestä ensin pitäisi pysähtyä miettimään, että miten mä teen mun arjesta parempaa. Mitä ajatuksia? Mä luon itse mun ajatukset. Se on täysin mun vastuu, kun mä herään, onko tämä hyvä päivä vai huono päivä. Mä en sano, että pitäisi olla vaan hirveän positiivinen elämä aina ihanaa. Ei ole, mutta sekin pitää hyväksyä. Tänään on huono päivä, enää tämmöisiä tunteita, mä sallin tämän. Mutta mä oon jotenkin itse tehnyt, kun mä olin sen superpessimisti nuorena ja elänyt semmoisessa järjettömässä synkkyyden niin kuin murjomassa mustuudessa, että ei ollut mitään mahdollisuuksia missään, elämä oli ihan perseestä. Ja sitten mä tein ihan valtavan työn itsessäni, kun mä tajusin, mikä sairastutti mut. Ja sitten kun mä parannuin, mä tajusin, että ei tolleen voi elää. Niin mulla on tullut sellainen uusi tapa toimia, että kun mä oon siellä ahdistuneisuudessa, mä kohtaan ne tunteet, käyn ne läpi ja sen jälkeen mä mietin, että tämä ei ole kiva tunne. Nyt mä oon kohdannut tämän, tämä on totta tänään, tämä sallitaan. Joskus se kestää pitempään, joskus vähempään. Mutta mä alan saman tien niin kuin rakentaa mun ajatuksellani
toisenlaista kuvaa, koska se, mihin me keskitytään, se kasvaa. Hmm. Jos me keskitytään vaikka siellä organisaatiossa siihen yhteen ärsyttävään tyyppiin tai pomoon tai tapaan toimia, niin mua ärsyttää päivän päätteeksi ihan kaikki. Hmm. Jopa se, joka istuu pussissa mun viereen, koska se on väärä tyyppi, joka tuli siihen. Ja auta armias, kun mä vedän hermo mun aviomiehelle, kun mä oon himassa. Mutta kun mä katson niitä asioita niin, että mitä mä ajattelisin nyt niin, että mulla olisi vähän parempi olla. Mulla on vähän paha päivä, mä voin liputtaa. Mm. Mä oon tosi pahoillani kollegat. Mulla on tänään, en ole nukkunut, mä oon tosi väsynyt. Ihmiset ymmärtää, että se ei mökötäkään mulle, vaan se on sallittua. Mm. Sillä on huono päivä. Liputtat enemmän sitä tunnetta, mitä on, jos se on paha, niin ettei se tule siihen organisaatioon ja syö sitä kaikkien muiden energiaa. Mutta sitten liputa myös sitä positiivista. Niinpä. Mä luulen jotenkin, että toi on tosi hieno ajatus, mutta se on älyttömän vaikea ja sitten tuntuu siltä hirveä duuni niin kuin itsensä kanssa, että mä jaksan niin kuin nyt jotenkin tätä. Niin mä ajattelen, että yksinkertainen asia jotenkin voisi olla semmoinen, että mitä jos me ei niin kuin pyörittäisi siinä itten ympärille, mietittäisi, mikä on mulle merkityksellistä ja miksei mikään ole merkityksellistä ja miksei sitä ja tätä, vaan käännyttäisiin ihan suoraan vaan jotenkin tonne päin ja miettäisiin, kenelle me voidaan tänään tuottaa merkityksellisyyttä. Niin se olisi niin kuin semmoinen tosi nopea niin kuin helppo tavalla. Ja mä tarkoitan sitä, en tarkoita sillä sitä, etteikö pidä työstää itse ja kaikkea muuta. Mutta se on niin kuin musta kaikkein niin kuin yksinkertaisin tapa saada merkityksellisyyden tunne itselle ja omalle työlle on se, että äkkiä kääntää itsestä muualle ja niin kuin ryhtyy tekemään merkityksellisiä asioita jollekin toiselle. Ne voi olla tosi pieniä tai ne voi olla tosi isoja. Ne voi olla vaikeita ja pitkäkestoisia tai ne voi olla nopeita tilanteeseen tarttumisia. Että tässä tarvitaan niin kuin tavallaan tämmöistä ja nyt mä tuotan merkitystä tuolle toiselle esimerkiksi tulemalla väliin, kun joku niin kuin joku, sä näet jotain epäoikeudenmukaista tai muuta, niin silloin aina jotenkin musta tuntuu, että jos me käännetään se tonne, niin se helpottaa tosi paljon. Ja mä itse uskon, että se on jotenkin se, jos mä ajattelen vaikka, niin jos me mietitään organisaatioita, niin se Purposen historiahan on tapahtunut nimenomaan näin. Ensin me pyöritään täällä meidän itsemme ympärillä, sitten täällä onkin tämä niin ympäristö ja ilmasto ja kaikki muu ja ihmiset ja työntekijät ja laajempi sidosryhmä, eli ei vaan omistajat, vaan me käännytään niin ulospäin. Niin mä uskon, että se on se jotenkin, että kääntää vaan ulospäin, kysyy kenelle mä tänään teen töitä, kenelle mä tänään voin tuottaa merkityksellisyyttä, niin se ratkeaa se oma merkityksellisyys tavallaan itsestään. Mieti, miten paljon hienompi maailma me saataisiin aika nopeasti, jos jokainen tästä hetkestä eteenpäin lähtee jatkaa työpaikallaan tekemistensä tai lähtee bussiin pois kauppaan, kohtaa jonkun ihmisen, ehkä sanoo jollekin jonkun kauniin sanan, jaksaa hymyille jollekin vastaan tulevalla. Se voi olla sen ihmisen päivän pelastus. Se voi olla, että siellä yksin, niin se ei ole päässyt kohtaamaan juuri ketään. Aika nopeasti maailma muuttuisi, jos jokainen lähtisi kääntää sitä omaa napaa hieman poispäin, katsetta omasta napasta ja tulisi enemmän siihen hyväksyvään armolliseen kohtaamiseen. Kyllä, tämä varmasti voin tehdä, että sulla olisi parempi päivä tänään. Aivan mahtavaa. Mun on pakko kysyä vielä yksi. Sulla on yritys, sä oot yksityisyrittäjä ja sä oot tehnyt hirveästi erilaisia asioita. Niin mitä sä oot oppinut, sä oot varmaan päässyt testaamaan, tai kun olet päässyt testaamaan siellä sun organisaatiossa kaikkea mahdollista. Ja sulla on varmaan ihan oma kirja, voisit kirjoittaa siitä, että mitä ei kannata tehdä, mikä toimii ja mikä itsesi ihan toimii ja niin päin pois. Kerro mulle muutama esimerkki, vaikka semmoisesta asiasta, mikä toimi tosi hyvin, mitä sä lähdit muuttaa siellä, mikä sitten toimi, tai sitten joku, mikä ei ehkä toiminut. Mun mielestä aina silloin, jos me ajatellaan tätä merkityksellisyyttä ja niitä seikkailuita, missä me halutaan olla mukana, niin ihmiset haluaa sellaisille seikkailuille, joita ne on yhdessä niin kuin itse ollut suunnittelemassa. Se on musta se ykkösasia, että me niin kuin tosi helposti ajatellaan, että tämä on niin kuin suoraviivaisempaa, että me täällä nyt sun kanssa Nanna tehdään tämä niin kuin tavallaan suunnitelma ja sitten nämä muut tulee vaan niin kuin meidän kanssa toteuttaa. No siihen on tosi vaikea sitoutua silloin, koska me ei ehkä haluta mennä samalle vuorelle esimerkiksi näiden kanssa ja kaikkea muuta sellaista. Että jotenkin se tavallaan kaikkien kunnianhimon ja niin kuin ajattelun mukaan ottaminen siinä vaiheessa, kun suunnitellaan, se on musta niin kuin, se on mun ykkös jotenkin semmoinen oppi silloinkin, kun se on vaikeaa, silloinkin, kun se on monimutkaista, silloinkin, kun on 30 000 työntekijää, silloinkin, niin sen tavallaan, niin kuin, sehän tapahtuu, se suunnitteluhan samalla on oppimisprosessi. Ja siinä oppimisprosessissa, jos on vaan niin kuin
prosentti ihmisistä, niin sehän ei niinku tavallaan, sit se toteutuskaan ei toteudu semmoisella tavalla, kun me kuvitellaan, että me ihmettä, että miksi näin nyt sitoudu ja miksi näin nyt tajuu tätä ja miksi näin muista meidän strategiaa ja miksi niinku sitä ja tätä. Että se on ykkönen. Sitten mä luulen, että ihmissuhteethan on siis organisaatioissa mun mielestä kaikkein vaikein asia monella tavalla. Kun siihen sitten sisältyy tietenkin vielä hierarkiaa, niin niistä tulee niin kuin vielä hankalampia. Ja ihmisillä, minä mukaan lukien, on erilaisia defenssejä, jotka iskee tosi nopeasti päälle. Niin jotenkin semmoinen omien defenssien tunnistaminen ja jotenkin niin, että niitä yrittäisi välttää, niin mä luulen, että se on tärkeää ja hirveän vaikeaa. Mä itse huomaan, että silläkin uhalla, että se joskus koetaan niin kun päälle käyväksi tai tämmöiseksi, niin mä luulen, että sit kuitenkin se jotenkin itsenä oleminen ja semmoinen niin kun ääneen asioiden sanominen on ollut mulle tärkeää. Mä otan esimerkin ihan omasta parisuhteesta, että mun mies on aina välillä niin kuin omissa ajatuksissaan tosi paljon ja silloin ihmisestä tulee vähän niin kuin tommonen. Ja sitten mä huomasin jossain vaiheessa, että mä kysyn siltä koko ajan monta kertaa päästä, ootko sä pahal tuulella, ootko sä pahal tuulella? Ja sitten me molemmat tullaan pahal tuulisiksi siitä. Tiedätkö? Ja sitten mä sanoin, että mulla on joku niin kuin nyt tässä, että miksi mä otan tämän itseeni. Ja sitten mä päätin, että mä rupeankin kysyä ihan eri tavalla. Että mä, aina kun mulla tuli se tunne, että ootko sä hyvällä tuulella? Ootko sä hyvällä tuulella? Ja se muutti sen. Ihan varmasti. Koska mä tajusin, että siis se mahdollisuus, aina useimmiten kun mä kysyn, että pahal tuulella, että en ollenkaan. Mm-hmm. Eli se todennäköisyys, että se on hyvällä tuulella, oli paljon isompi kuin tämä toinen. Mutta jostain syystä, mun omista syistä niin kuin tavallaan johtuen, mua pelotti tilanne, missä toinen on pahalla tuulella. Ja olet niin kuin sä sanoit, niin meillä on organisaatioissa aika paljon tällaisia. Ja sitten me otetaan se itseemme. Just näin. Ja ehkä sen takia olisi hyvä, mä en kannata sitä, että tuodaan kaikki tunteet sinne työpaikalle ja vetvotaan niitä päivä, koska se on niin hirveän raskasta ja sitä tehdään himassakin. Mutta siis se nimenomaan se, että jotenkin tunnistaa sen, että voi sanoa, että hei, että jos mä tänään vaikutan tämmöiseltä, niin se nyt johtuu vaan siitä, että. Mutta se on henkilökohtaista. Joo. Tämä ei nyt liity mikäänkään teihin, että mä oon pahoillani, jos mä näytän jotenkin. Sehän on nimenomaan niitä ihmissuhteiden. Nimenomaan. Se on sitä ihmissuhdeasiaa. Se on elämää. Missä meillä pitäisi olla myös siellä niin kuin työpaikoilla aikaa siihen sen verran. Ja meillä pitäisi olla ehkä uskallustakin siihen, että me ei mennä niin kuin suoraan tavallaan siihen kokousagendaan, että tehdään näin. Vaan se, jotenkin se luottamus ja se tavallaan yhteinen seikkailu syntyy siitä, että meillä on ensin jotenkin semmoinen turvallinen ja hyvä tila ja sitten me ryhdytään uteliaasti kokeilemaan. Ja se on ehkä se kolmas asia mun mielestä, että silloinkin kun se tuntuu tehottomalta ja silloinkin kun se tuntuu järjettömältä, niin jotenkin semmoiselle uteliaisuudelle ja kokeilemiselle pitää jäädä aikaa. Että kaikki rupeaa tuntumaan aika tavalla semmoiselta mailan puristamiselta, jos ei ole minkään tyyppistä niin kuin leikillisyyttä tai mahdollisuutta niin kuin tavallaan kokeilla ja erehtyä, niin sitten se on vaan niin kuin työtä ja sitten kun se on vaan työtä, niin sitten siitä lopulta karisee merkitys, vaikka organisaatiolla olisi tosi hieno se. Ja vaikka me koettaisiin, että me ollaan jotenkin isosti niin kuin tämmöisessä isossa kokonaisuudessa tekemässä jotain hyvää, niin onko meillä tänään keskiviikkona niin kuin kiva olla siellä töissä, niin se sitten lopulta kuitenkin ratkaisee sen, että ollaanko me siinä työpaikassa vaikka perjantaihin asti. Niin ja ollaanko me läsnä siinä, mitä me tehdään? Läsnä itsellemme ja läsnä niille muille, mitä me tehdään. Mahtavaa. Mä voisin puhua sen kanssa koko päivän näistä aiheista. Musta tuntuu, että me ollaan vasta oltu ihan pinnalla ja koko ajan odotan, että päästään tuonne syvemmälle, mutta meillä ei ole koko päivää aikaa. Olisiko sulla vielä jotain, mitä sä haluaisit sanoa nyt ihmiselle, joka kuuntelee tätä? Kauhean vaikea kysymys. Sä puhut tästä seikkailusta, mä autan sua vähän. Puhut tästä seikkailusta ja siitä, että elämähän on kuitenkin loppukädessä seikkailu. Mm. Ja miksi me annetaan sen pelon estää meitä tekemästä asioita, koska eihän ole yhtä oikeaa ja väärää, on vaan oppimiskokemuksia ja ihan huikeita seikkailuita, jos sen silmin niitä asioita katsoo. Ehkä mä niinku sanoisin, että vaikka se kuulostaa ja tuntuu ehkä niin kuin vähän hassulta, niin mä ehkä niin kuin miettisin omaa sitä työpurposea ja semmoista purpose statementtia tavallaan, sitä, että mikä tavallaan tekee mulle työstä merkitykselle. Siitä voi paljastua jotain niin kuin ihan jänniä juttuja. Ja nehän on jokaisella ihan erilaisia, ei ole oikeaa vastausta, mutta että kyllä mulle esimerkiksi oli tärkeää, että mähän muutan sitä kyllä, siis sehän ei ole vakio. Siis ihmisellä ei myöskään ole vakio jotenkin tämmöisiä. Musta ihmisellä on tosi monenlaisia merkityksiä ja ne korostuu eri aikoina, eri elämäntilanteissa ja muuta.
Mutta mulle oli esimerkiksi tärkeää jotenkin tajuta, että itse asiassa mulle on tosi tärkeää, että siinä on se yhdessä sana, vaikka mä helposti koen itseni erakoituvaksi ihmiseksi, niin mulle itse asiassa on tosi tärkeää se yhdessä sana. Siksi, että mä luulen, että yksin mä en pysty niihin vähän liian jänniin seikkailuihin, mitä mä siihen laitoin. Että yksin on niin kuin kuitenkin arempi. Ja sitten kun tulee monta tyyppiä, ne 3 suomalaista miestä, jotka lähti sinne Ukrainaan viemään varusteita, niin niitä oli 3. Mm-hmm. Yksi ei lähtenyt, mutta 3 lähti. Mm-hmm. Että jotenkin sen, että ehkä yrittäisi niin kuin vähän sanallistaa sitä omaa, niin kuin, että mikä tekee siitä työstä merkityksellisen. Niin voi olla, että siinä ensin löytää, ehkä voi löytää sen, että on ihan väärässä paikassa töissä. Mm-hmm. Mutta voi ollakin, että löytää sen, että ei se itse asiassa liitykään tähän paikkaan, missä mä oon töissä, mm-hmm. vaan se liittyykin johonkin muuhun. Ja sitten kun on itselleen saanut sen selväksi, niin sitten voi ehkä ruveta vaatimaan sitä myös paremmin sieltä organisaatiosta tai niistä yhteisöistä, missä on. Niin, ja ehkä se lähtee muuttamaan sitä omaa tekoa. Niinpä. Sitä suhtautumista, että kenelle mä teen tätä. Niinpä. Ja miksi mä teen tätä. Juuri miten näin. Mä teen tätä. Joo. Eikä niinkään, että mitä mä teen, vaan miten. Juuri näin. Juuri näin. Tähän on hyvä lopettaa. Kiitos Kirsi. Tämä oli aivan mahtava keskustelu. Kaikkea hyvää kevääseen. Ja kiitos nyt samoin. Kaikki kuuntelijat, toivon todella, että vielä Albert Camuksen sanoihin, että all great deeds and all great thoughts have ridiculous beginning. Me uskaltakaa oikeasti pysähtyä, kohdata ja kun ahistaa, niin pois itsestä ja katsoa, mitä mä voin tehdä muille ja miksi ja miten.